Me ollaan täällä Lahden Classic Motor Showssa. Tänä viikonloppuna pidetään vähän standia täällä meidän harrastajat.fi-sivuston puolesta. Mitäs, onko sulla jotain fiiliksiä tästä viikonlopusta? No mä en oikein hirveästi autoista tiedä, mutta tänään mä ehkä opin vähän lisää niistä. Sama homma. Täällä on ollut tosi paljon kaikkia kiinnostavia autoja, ihan superhienoja. Kaikki on entisöity tosi upeasti. Mä rakastan sitä, kun kaikki kiiltää ja on ihan värisiä autoja. Näkyy ne kaikki autoja, mitä mä en ole itse ainakaan ennen nähnyt, että ihan silleen mieltä avartava kokemus. Tero Salmi ja Takomo Works on firma ja pidetään tässä peltikurssia. Eli meillä on 8 opiskelijaa tässä näin ja opiskellaan ihan peruspeltitaitoja tässä näin, eli muotoilua. Ja normaalisti meillä on liittäminenkin meidän 2 päivän peruskurssissa, mutta tässä messuympäristössä niin jätettiin se pois. Eli idea on siis se, että kaverit oppii, että miten suorasta pellistä pystytään alkaa muotoilemaan sitten haluttuja osia, mitä ne sitten onkaan. Okei, mitäs kaikkia laitteita te käytätte täällä? No meillä on tällaiset perinteiset työkalut, mitkä aika pitkälti jossain kohti oli jäädy jo vähän niin kuin unholaa, eli Englannin pyörä. Ja sitten meillä on tässä sikkikonetta, jolla saa tollaisia urituksia, vaaituksia, kantteja tehtyä. Ja sitten kutistusvenytyskoneita. Ja sitten ihan niinkin monimutkainen kuin tommonen hiekkasäkki, jonka päällä pystytään sitten venyttämään ja muotoilemaan myöskin noita peltiosia. Siis tosta kuuluu jotenkin niin ihana tommonen nakutusääni. Jaha, tasainen, nukuttava. Kyllä. Sä sanoit, että teillä on tässä niin kun opiskelijoita. Joo. Niin onko nämä semmosia, jotka on ilmoittautunut tänne etukäteen tulee? On, joo. Eli englanninpyörä.fi nettisivustolla niin meidän kurssit on esillä. Ja siellä on tosiaan tätä peruskurssia, jatkokurssia, sitten edistyneemmille, sit kun on ne käynyt, niin sitten on 3 päivänkin kurssi, että missä voi tehdä joko D-tyypin Jaguarin koko kori tai sitten tuommoista 3.4 Fordia, joka on aika legendaarinen jenkkiharrastajien keskuudessa. Niin siinä otetaan sitten jo vähän pitemmälle menevää, että otetaan sitä kaavanottoa, eli jos on olemassa oleva vaikka vasen puoli, mutta ei oikeata puolta, että miten se siitä vasemman puolen olemassa olevasta osasta pystyt ottaa kaavaa ja sitten valmistaa suorasta pellistä tai alumiinista sen puuttuvan osan ja sitten liittää silleen vielä, että se toimii se kokonaisuus, että ei hitsaa saamat vetelee ja ne muotoosuu yhteen. Joo, aika mielenkiintoisia juttuja kyllä oppii ja varmasti on hyötyä sit tulevaisuudessakin niistä. No kyllä tämä on sellaista, että niinku oppilaista näkee, että vaikka se on tavallaan tosi intensiivinen, mutta kaikki on hirveän motivoituneita tähän näin, niin tämähän on aivan huikeeta hommaa, että kun saa tehdä sitä, mitä itse tykkää ja sitten porukka on kiinnostunutta ja tässähän niinku koko ajan myöskin kehittyy itsekin, koska saa tällaista vertaistukea. Miten olet päätynyt tähän pinup-hommaan mukaan? Aikoinaan läksin yksin kuvauksiin ja sille tielle jäin. Eli suosittelen lämpimästi lähtemään mukaan. Minkälaista se on? Jos pitäisi kuvailla vaikka 3 sanalla, niin minkälaista se on sun mielestä? No pinup-kulttuurihan on naisellisuutta, iloa ja hyvän mielen tuottamista. Minkä takia te olette tänään täällä messuilla? No me ollaan tänään messuilla, että me ollaan edustamassa Pinup Petrolsia. Eli me ollaan Petrolsin porukkaa. Meillä on näytöksiä. Me Viivin Vintagen asuja esitellään muotinäytöksessä. Eli olemme kaikkien niin kuin tämmöisenä ilahduttajina täällä. Tällä kertaa me emme myy mitään, emmekä tee hiuskampauksia niin kuin jonain muina vuosina. Että olemme täällä kaikkien ilona. Oli kyllä siis superhieno show, oltiin katsomassa äsken. Kumpaa showta te katoitte? Sitä ekaa. Eka. Ensimmäinen. Hyvä, joo. No kohta seuraa jatkoa. Kaikki katsomaan. Kiitos. Kiitos. Riitta Virtanen ja mieheni on Jyrki Virtanen. Okei. Ootteko te, kuinka pitkään tämä matkailuvaunu on ollut teillä? Meillä on 90-luvulla ollut jo Opio-matkailuvaunu tämän saman auton perässä. Ja meillä on kuva tuossa siitä alkuperäisestä yhdistelmästä. Me kuljettiin lasten kanssa koko 90-luku tällä Lincolnilla, 1000 kilometrejä Ruotsissa ja Suomessa ja pitkin. Ja sitten me luovuttiin siitä vaunusta, kun lapset kasvoi isommaksi ja kuljettiin vaan autolla ja käytiin hotellissa yötä. Mutta sitten kun tuli lastenlapsia, niin ruvettiin kaipaamaan, että olisi kiva lähteä heidän kanssa reissuun. Ja meillä on nyt yksi lapsikin tuolla vaunussa, mutta häntä nyt ei näy tässä. Niin tänä kesänä aloitetaan uudestaan tämä matkailuvaunu-elämä
Tämä entisöitiin juuri, tämä on viime syksynä valmistunut ja ensimmäisessä näyttelyssä oli syksyllä tuolla Hämeenlinnassa Classic Car Showssa. Ja nyt sitten aloitetaan vasta, että 1 yö on vasta nukuttu tässä uudessa entisöidyssä vaunussa. Okei, niin Tämä meidän aikaisemmasta vaunusta. Joo, tämä oli Samanlainen. 90-luvulla. Tämä on Opio, mikä oli 90-luvulla ja tämä on SMV 10. vau, ne on kyllä molemmat tosi hienoja. Joo, niin on. Oliko siinä, että minkä takia te sitten luovuitte tosta? Oliko se sen takia, että ei enää lapset halunnut Joo, ja lähteä? sitten se meni niin huonoon kuntoon. Ja sitten meillä ei ollut siihen aikaan aikaa ruveta sitä rakentamaan, kun me rakennettiin taloja, mökkiä ja tehtiin paljon töitä ja oli ruuhkavuodet. Ja sitten nyt on aikaa eri tavalla taas. Okei. Mistä tämä vaunu on saanut värimaailmaa innotuksen? No tämä oli keltainen, kun me ostettiin se. Että me ei haluttu sitä, kun se oli juuri maalattu, joka oli laittanut tämän alkuperäisen, aloittanut tämän entisöinnin, niin sanotaan näin. Me ollaan entisöity sitten vaan nämä viimeistelyhommat. Ja se keltainen ei oikein sopinut meidän punaisiin autoihin, kun meillä on Cadillackin punainen ja sitten tämä Lincoln, niin me haluttiin tuoda siihen sitä punaista väriä. Ja hippikukat liittyy 63 vuoteen tietenkin ja nimi on keksitty. Tuo takana on meidän auton nimi, jonka on lastenlapset keksinyt, että tätä vaunun nimi Linkadilla. Ja se liittyy siihen, että ajetaan Lincolnilla ja Cadillacilla. No niin. Niin, Otettu siihen nimeen. niin, automerkit sekoitettuna nimeen. No mutta toi kuulostaa tosi hyvältä ja on kyllä hyvin valitut värit, kun toi punainen matchaa ihan täydellisesti tuohon autoon. Ei haluttu koko vaunua maalata uudestaan. Onko teillä mitään tulevaisuuden suunnitelmia, että mihin seuraavaksi olette sitten lähdössä tällä? Joo, tänä kesänä mennään aika moneenkin paikkaan, että Hankoon lähdetään. Siellä on semmoinen ihana rantatapahtuma. Tervetuloa Hankoon kaikki. Ja sitten Senaatin torille 23.5. lähdetään. Ja sitten aina siinä väleissä ihan normaali reissu, ettei välttämättä liity tuohon harrastukseen. Mutta aika paljon autotapahtumissa kierretään, koska tämä on päivätapahtumassakin erittäin hyvä paketti ottaa lastenlasten kanssa, kun he viihtyvät tuolla vaunussa. Se on totta, voi ottaa päikkärit ja lukee akkaria tai selaa puhelinta. Joo, ja nytkin näyttää pelaavan jotain peliä siellä. Siis tää on niin makea. Tässä on unikkokuvio, siis ihan super uniikki. Ja tässä meillä on tämän mopon uusi omistaja. Haluatko sä vähän kertoa itsestäsi ja tästä moposta? Mitkä fiilikset? Siis mä en tiennyt koko moposta mitään ennen kuin ehkä noin 50 minuuttia sitten, kun tultiin tähän osastolle. Täällä piti olla mun miehen mopo-esittelyssä ja hän oli sitten siis yllätyksenä ostanut ja kunnostanut minulle. Tää oli ihan pienissä osissa ja hän on sitten rakentanut siitä tällaisen. Mulla on kesällä 40, niin sain etukäteen sitten yllätyksenä lahjan itselleni. Paljon onnea 40 johdosta ja onnea myös uuden pyörän johdosta. Kiitos. Onko jo nyt tässä 5 minuutin aikana tullut plääneja, että mihin sä meinaat ajaa tällä pyörällä? No just vähän tuossa harmittelin, että sunnuntaina on Sipossa, että en pääse heti ajamaan itse sitä ulos täältä, että olisi ollut kiva, mutta Vesijärven ympäri ajoo. Sinne lähdetään ehdottomasti. En ole koskaan ollut niin sinne, mutta sitä ennen kyllä täytyy jo heti päästä ajamaan, mihin vaan nyt sitten kypärähankinta täytyisi vielä tehdä. Niinpä. Meinaatko sä, että kypärä tulee olemaan vähän semmoista samaa sävyä tämän pyörän kanssa? No, en tiedä. Ehkä ei. Voi olla, että menee jo liikaa. Että ehkä se saa olla sitten yksinkertaisempi. Mutta siis tämä pyörä on ollut kyllä silleen melkoinen hitti täällä jo tänään. Sitä on moni ottanut kuvia. Okei. Mekin tultiin ihastelemaan kunnon jonon taakse tähän äsken. Kiva. Onhan se on siis tosi hieno. Ja mun mies on se itse kasannut ja maalannut. Että hän on kyllä taitava tekemään. Me ollaan täällä nyt harrastajat.fi-sivuston toisen perustajajäsenen Mika Koskisen kanssa. Mistä tämä koko idea alkoi? Se alkoi siitä, että tuli tarve tai idea siitä, että laitetaan jonkunlainen saitti pystyyn, missä niin kuin harrastajat kohtais. Eli olisi semmoinen paikka, missä olisi
olisi niin keskitetysti asioita. Ei yritetä kilpailla Googlen kanssa tai jotain muuta. Että ei tarvitsisi mennä kuin yhteen paikkaan ja sieltä saisi sitten aika paljon infoa tähän harrastukseen liittyen, jota on todella paljon sitä infoa, niin sitä lähdetään keräämään sinne. Tällä hetkellä se on vähän raakille vielä, mutta kuunnellaan ihmisiä ja kysellään vähän siltä, että mitä ne haluaa sinne nähtäväksi, niin sillä mennään eteenpäin. Se on tämä idea käytännössä. Hyvin yksinkertainen. Mitä sieltä sivustolta löytyy tällä hetkellä? No, tällä hetkellä me ollaan laitettu sinne meidän rakkaita niin kuin läheisiä uusia juttuja, siis 3D-tulostusta. Niin siihen liittyen erilaisia malleja siitä, että mitä 3D-tulostuksella voi tehdä tuommoiseen vanhempaan klassikkoautoon esimerkiksi. Ja sitten siihen liittyen myös että tämmöistä niin kuin semmoista päällystystekniikkaa, mitä juurikaan Suomessa ei kukaan tarjoa. Ja esitellään sitä, eli nukkausta esimerkiksi, niin se tekee siitä vähän prooman siitä, mitä tahansa teetkin sinne, siis koelautaan tai jonkin tällaiseen näin. Semmoisia löytyy sieltä. Ja sitten on muutamia autoesittelyitä, mitä sinne on saatu kerättyä. Ja sitten katsotaan tämän viikonlopun aikana, mitä kivaa keksitään sinne. On tullut vissiin jo paljon kaikkia ideoita, mitä ihmiset on sulle ehdottanut. On tullut ja varsinkin näistä autoista niin on kyselyitä tullut ihan järkyttävä määrä. Et ääni rupeaa olemaan vähän karheena, eikä tässä olla puolespäivää vasta menossa. Et katsotaan, kestääkö ääni loppuun saakka sitten. Kyselyjä on tullut paljon. Superupeita. Ja sä oot siis piirtänyt nämä kynällä. Joo, todellakin. Ja kiitos kehuista. Teen kuvat alusta asti kynillä, puuväreillä, tusseilla. No aluksi tietysti niin kuin lyijykynällä. Mallikohtaisesti vähän ajattelen, että onko se tilaustyö, millaista asiakas haluaa vai teenkö omaksi huvikseni, niin siihen automallikohtaisesti teen monesti semmoista niin kuin ennakkotyötä. Vähän katson netistä niin kuin malleja ja sitä ehkä mallihistoriaa ja niin, että joo. Joo, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mistä sulle on mistä tää on lähtenyt tää innostus tähän autojen piirtämiseen? No mä oon aina piirtänyt ihan kouluajosta asti, että kuvissa oli aina 10. Sitä monet kysyy aina. No mä oon nyt 50, niin sanotaanko, että tällainen autojen piirtäminen myös niin kuin ihmisille, joilla on vaikka keräilyautoja tai harrastusautoja, mitä vaan, niin se, olisiko joskus vuonna 17-18 siinä varmaan niin kuin joku kysyy sitä, että voisiko tämmöistä piirtää ja näin, niin se oli ainakin yksi semmoinen tarina. Siitä se sitten lähti. Niin, kyllä joo, kyllä. Onko sulla niin kun kaikki välineet, mitä sä käytät, niin on tässä? Käytännössä joo. Et toihan on semmoinen kanssa nämä niinku puuvärit, että niitähän on hyvin erilaisia. Markettivärit sinällään on ihan eri tuntuisia kuin nämä. Tämä on semmoinen Faber-Castellin Polychromos-sarja. Ja tämä on semmoinen aika öljymäinen tai vahamainen toi niin kuin piirtojälki. Et se on aika miellyttävä. Ja sitten noita erilaisia varjostuksia ja heijastuksia niin saa sitten niin kuin erilaisilla menetelmillä esille. Et mulla on eri merkkisiä taas. Et jollain kynämallilla vaikka valkoinen saattaa olla vielä pehmeämpi, niin sillä saa niin kuin jonkun kiillon tehtyä eri tavalla ja näin. Joo, saa varmaan niin kuin tasaisempaa väriä näillä vähän tämmöisillä laadukkaimmilla. Joo, tasaisempaa ja sitten se, että voi tehdä niin kuin eri leijereitä, että jonkun tietynlaisen kiillon saa vaikka, että siihen tarvitaan vaikka muutamaa eri väriä, niin sitten, että miten ne värit niin kuin käyttäytyy yhdessä, niin se on myös näissä tosi toimiva. Ja semmoinen, tämä on vähän välineurheilua tämäkin, niin kuin moni muukin laji. Ja nyt kun ollaan täällä Classic Motor Showssa, niin tämmöisissä tapahtumissa, niin
pyrin aina silloin tällöin olemaan paikalla, että voi tulla kiskomaan hihasta. We are selling tires and wheels for classic cars. Do these cost much, or like is it like affordable for everybody? Well, classic cars is of course an expensive hobby, but if you have the right tires, it gives you the best comfort and safety on your car. And we sell the original right products, we like to support that in Finland. And yes, they cost money. Yes. And where do you sell these? Are they just on the website, or do you have like a store somewhere? Our company is located in Vantaa, but we sell them all around Finland. And we have a team in Vantaa that gives the right support and advice for the right products. And we have, of course, a website, retrorenkaat.fi, where we give more information. And why should people buy these tires from you? Because we are one of the only companies in Finland that is specialized in this business. We have a wide variety of products in stock. And we have very good brands like Michelin, BF Goodrich, Firestone. So we truly sell good products for nice cars. Mä oon Kohtaniemen Pia ja mä oon Ring Race-klubista. Me täällä kerrotaan meidän toiminnasta, että mitä me tehdään Kymi-ringillä. Ja mitä te teette siellä? No meillä on erilaisia tapahtumia. Hei, esimerkiksi nythän meillä on tämä hymyilevän motoristin kevätpäivä tulossa 9.5. Ja sitten meillä on erilaisia ajotapahtumia, on SM-kisaa, kaikkea mahdollista kivaa. Vau! Kuinka pitkään sä oot itse ollut tässä kerhossa mukana? No mä en ole ollut hirveän pitkään. Mä oon aika uusi. Olsinkaan ollut noin 3 vuotta vasta. Meidän tytär innostui ajamaan rata-autolla ja siitä se vei koko perheen mukanaan periaatteessa. Teillä on läjä Porscheja, mutta nämä ei näytä ihan niiltä perinteisiltä Porscheilta, mihin ihmiset on ehkä tottunut. Meidän mielestä nämä on hyvinkin perinteisiä, että ne mitkä menee paljon kovempaa, niin nehän on sellaisia kaupunkilaisten leluja, että minäkin olen kehunut, että mulla on punainen avoporsche, mutta sille ei pääse kuin 25 kilometriä, että tämä on hyvin arvostettu vehje ja meidän kerhossa on nyt muitakin saksan kielialueen koneita, että tämä Hurliman esimerkiksi on ainoa Suomessa oleva ja on ollut Gültneriä ja Manniakin täällä, mutta tämä meidän kerho on niin kuin Allgaier Porsche, että Allgaier traktori oli ennen tätä Porschea. Ja 50-luvun lopusta 60-luvun alkupuolelle tätä tehtiin ja tuotiin Suomeen, että vaalitaan tämmöistä katoavaa tai kadonnutta kansanperinnettä ja nämä on joko entisöityjä tai sitten ihan alkuperäiskuntoisia, että yllättävän paljon on Suomesta vielä löytynyt sitten, kun näillä messuilla kierretään. Joo, onko nämä ihan siis niinku tieliikennekäytössä? Kyllä joo, nämä on liikennerekisteröityjä, mitkä on, että ei näillä saa ajaa missään, että se on niin halpa toi traktorin vakuutus. Joku on jopa museon rekisteröinyt, mutta siitä ei juuri mitään taloudellista hyötyä saa, että traktorin liikennevakuutus ei maksa kuin muutaman kympin, että se on, mutta jos ei olisi rekisteröity, niin sittenhän se täytyisi kuljettaa aina lavetilla ja tuoda tänne työntämällä, että jos on julkisella paikalla, mutta kyllä nämä meillä, niin mä uskon, että jos ei nyt ihan kaikki, niin suurin osa on rekisteröityjä, että maksetaan se pieni liikennevakuutus ja se on ihan rekisterissä, että jonkun omistama. Niin just. Oletteko te ihan itse ajanut nämä tänne tänään tai eilen? Joo, kyllä nämä on, että tässä ei nyt minun henkilökohtaisen traktoria on kyllä olemassa, mutta ne on joko lavetilla, kun tässä on pidemmältä esimerkiksi Kuortista ja sitten Mikkelin takaa ja Hyvinkäältä, niin ne on lavetilla, että sillä me harrastetaan, että jos on joku
tämmöinen tapahtuma, missä on vanhoja traktoreita tai muuten halutaan esille, niin sitten viedään lavetilla ne sinne. Ja et on me oltu Helsingissä ja Alastaron moottoriradalla, missä nämä urheiluautot kokoontuu, niin ne on välillä halunnut Porschen traktorinkin sinne näytille, että se on niin kuitenkin erikoinen ja nuori sukupolvi ja kaupunkilaiset ei ole tiennyt, että Porsche on myöskin tehnyt traktoreita aikanaan. Joo, tuli itselle ainakin ihan yllätyksenä, että on tämmöisiä traktoreita Porschella. Kyllä niitä on muillakin merkeillä, että Lamborghini, joka on urheiluautomerkki, tekee traktoreita ja olen kuullut, että jopa Ferrarillakin olisi, mutta ei se ole tavatonta, että Euroopassa on paljon semmoisia pieniä merkkejä, mutta suuri osahan on jo sitten fuusioitu johonkin isompaan merkkiin tai niin kuin tämä Porsche, niin sen valmistus loppui sitten, kun olisi pitänyt tehtaat uusia ja mallistot, niin ne möi Renaultille, Mannesmannille tämän lisenssit ja sitten alkoivat keskittyä näihin urheiluautoihin, että mikä meillekin omalla tavallaan tuo semmoista selkänojaa, kun kaikki tuntee Porschen urheiluauton, niin me ollaan hiukan arvoa ylempänä, kun meillä Porsche lukee koneen kyljessä.